sitten vaikeusasteen easy. Terve. Ei tarvi. Morjes. Ei tarvi vaihtaa vaikeusasteen. No katsotaan miten, onks tää easylläkään mitenkään helppo. Mä vaihdoin siis easy vaikeusasteen. Jo tästä pitää hypätä sinne. Joo, se meni päin vittua. Mä pääsin läpi, jee! Yeah. Hyvästi julma maailma. Yes. Joo, tuolla, niinpä. Tuolla taaks, tuonne taaks. Eiköhän nää anaalit ollut tässä? Toivottavasti. Ah, täällä on kapinallisesti tukikohta. We've got something. Okay, it's human. Hello? We come in peace. Take it easy in there. You're safe now. Viekää meidät johtajanne luokse. We have to forget the scanning process. We can't take any chances. Dr. Freeman. Onko tuo henkistä, joo. Sorry. I'm Dr. Mossman, Dr. Judith Mossman. Niin, se on vaan loppu. Black Mesa. Älä jätä kesken nyt. Se on loppu. Ah, there we go. You can come through now. No niin, se on lausensa. Eikö siellä edin hakkaamassa naisia? Semmonen se vähän on. Huoraa turpaan. Certainly use the Viimeks lähti ihan vahingossa tää striimi. Mun täytyy tarkistaa. Se katja kattelee. Joo, ei ollut striimi päällä, mutta tuupiin voin pistää tietysti tämän näin. Täytyy tehdä collection, missä niinku flippeni kuolee jatkuvasti. Kaikki flippeni kuolemat. Hidastuksella kaikki seinät kaatuu sen päällä. Kattokas. Kokihattu ja vuoritakauntti. Vuoritakauntti tekee ruokaa. Haa. Juu. Nyt me nähdään jotain. Okei, mulla menee, nää kaikki tän tyypin puheet ohi, ihan ohittu tässä. Oma vika. Ai niin, hei! Eiks tää oo se Alyksin isä? Juu, on Alyksin isä. Kene? Se naisen. Tää on niinku kapinallisten johtaja, tää tumba kaveri. Onko se nainen siis Alyksi vai? Juu, siis se joka pelasti meitä. Tää tumba on sen isä ja... Niin tää on se mihin nää nyt teleporttas. Niin joo, justi se, okei joo. Joo. It's going to be a lot more like Black Mesa with Gordon. Ja siis tää Elian on, eikö tää on niinku kapinallisten johtaja? Juu. Okei. Get you out of that hazard suit and back into your lab coat where you belong. Let me just finish up some work and I'll see what I can do. Dr. Freeman? Jattaa mua. It's been a real honor. Kato Eksiä, se kattoo kai sivulle. Mitä ei? Mä katon kyllä tätä miestä, mutta... Se kattoo mua nyt. Mä katon tätä miestä ite, mutta se varmaan se... Mihin mä katon? Sä katot mua. Eikö sä katot? Sä katot mua. Mennään ensin pysykkäväkalla. Sä katot niinku nyt... Oota hetki. Sä katot nyt Ramia. Sun tyypillä on tommonen niinku jakautunut huomio vähän. Jep. Ai ai. Nyt täällä kun on huomio... Alyks! No niin. I believe he broke your record, honey. Well,
He earned it. I guess you proved you can handle yourself out there. There's nothing Gordon can't handle. What? Eikö meidän todistella mukaan jotain jollekin? Tiedätkö kuka mä oon? Tiedätkö mitä mä oon tehnyt vittu? Mä vittu tulin GM:lle, kun se rupes mulle AK:n päätä. Mä sanoin, että hän on paskeja. Niinku tiedätkö kuka mä oon? Mitäs täällä on? Tätä olette valmistunut täällä. Synteettistä heroiinia. Mistä arvosit? Näyttääkö no, toi susta synteettiseltä heroiinilta? Tää näyttää jotain niinku joltain kultakimpaleelta, siis niinku... Meripihkaa ehkä. Space rocket. Anyway, I should be in here working on the portal. I have the repairs well in hand. Someone misjudged the capacity of the combine thyristor. Are you blaming me? No, not at all. It was a calculation error, not a mechanical problem. Are you blaming me? You should let me do the calculations next time as well. Hey, that out that space. Alex, really? Sometimes I think you deliberately misunderstand me. Why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity gun? Sure. Gravity gun! The zero-point energy field manipulator is not a toy, Alex. Onpas. Let's get out of here. Ei vittu. Mä tuon sun naamaan vähän lisää verta. Oota, pysy paikalla. Mä otan kuvaan susta nyt. She's one of the main reasons I got. No niin, sun naama on ihan veressä. Siis sun silmät ja sun nenä on kaikki ihan veressä. Kiitoksi. I'm sorry. I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here. Ymmärrän. Mä oon varmaan katsoa tää kaikki subtitles sitä nää katkeneet uudestaan tän jälkeen. Ei oo juttu. Olis jotenkin sillai ei pysty ottaa vakavasti nyt. Jaa. Toki jos yksin pelaisi, niin se on se eri sitten vaan seuraa storia. Mitä täällä on? Nei. Mutta eikö se aika pian niinku tulee tää... Henksin suosikkikartta tulee pian. Oi. Missä Nikola on? You can call it the zero point energy field manipulator if you really want to. It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting. Give it a try. Lataaks flyppeni vai? The primary trigger emits a charge. You can punch stuff and send it flying. Oi. Nyt se tuli, sillä vaan kesti tota. Joo, mulla meni siis ihan ohi tästä, mitä te sanoitte, mä... Mulla kesti ihan vitun kauan tullut. Mulla oli tämmönen ase kädessä. Tää on se, mistä Half-Life 2 on tunnettu, tää ase. Oi. Niin joo, niin tällä pystyy niinku... Tää on vähän niinku tämmönen telekineesi ase, että voi ottaa vaikka jonkun tästä näin ja ampua vihollista sille. Joo. Nice. Täällä voi saa kaikki hauskaa aikaa. Sä oot ihan valkone. Kattokaa lyppeniä. Mitä? Miks sä oot ihan kyllä saatit jossain niinku jotain kermaa tai... Mä saatoin ehkä jonkun jauheen purkin heittää päin sitä. Niin, siinä on ollut heroiinia, sattuu jotain muuta. Ei kun kyllä toi selkeästi heroiinia on. Okei.
Joo, noin vaan maalipurkkeja, noin pienet törpöt. Noniin. Henksi näyttää. All right. Kaikki ok? Juu, tulkaa juu, tänne. Beware niin, of dog. Lemmikki. Joo. Nyt päästään leikkimään koiran kanssa. Katoppa tää. Gordon, this is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid. First model was about yay high. I've been adding to him ever since. Haven't I, boy? Kiva lemmikki. Okay, Dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun. Go ahead, Dog. Noni. Uh-oh. Uh-oh. Nyt näyttää turvalliselta. Toi pitää ottaa vastaan. Ketä on? Vai sieltä? Se on niinku sen pallo tai joku. Joo. Ei, se tippu! Okei, korista. Otetaanko korismatsi se, joka saa ensimmäinen korin voittoa? Okei, okay, korisma. Vuorotelle, tai no joo, vuorotelle. Tossa. Uh-oh, kompine tuli paikalle. Oh, nyt tulee. Mitäs nyt tapahtuu? Kompine tuli paikalle. Oh shit, who? Headcrabbeja. Kompine on siis toi iso paha tässä pelissä. Mikä se kompine on? Se on tämä iso paha, se joka niinku toi omistaa maan. Organisaatio. Ah, okei, okay, joo. Jaa, mä sain maali. Pitäisikö me mennä takas tonne? Mielellään. Mielellään jo. Yes. 0 point energy gun. We're in the scrapyard airlock, stuck in a full auto cycle. Is Gordon still with you? He's right here. Good. I want you to... Dad? Take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through rape... Mitä? Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here. Nyt päästään mun lempparipaikkaan. Onks se joku Ravenholm vai? Joo. Okei. Okay. Iso on kauhupaikka vai? Joo. Mä tiedän. Mä oon nähnyt sitä gameplaytä jo. Mä oon siis nähnyt aika paljon tätä gameplaytä. Joo. Se on kun Henksi tykkää kauhusta, niin se on kyllä. Sinne pitää mennä. Rakastaa niin kauhupelejä. Se oli lähellä. Kauhupaikka ykkönen tuli taas. Mut sehän just sanoi, et sun ei kautta mennä... Jaa, ei ku... Tänne. Se jäi keskeisen lauseks siinä kun... Niin, eli me ei ymmärretty sitä, joten kaikki on luvallista. Contaminated area. Te voitte ihan rauhassa parkourata, mä kiipeen tästä. Jaa, katsotaan. Mitä? Mä oon joskus antanut lehtiä haastattelun tästä tasosta. Tervetuloa parhaimpaan lomapaikkaan ikinä. Ravenhall. Ai, mitä, we didn't go to Ravenhall.
Mitä lehtihaastattelusta oli? Joo, siis joskus toimittaja on haastatellut mua Vesilahdessa, niin tästä. Miksi sua? Ja mä oon asiantuntija. Peliraadin juttuja. Okay. Mihin lehteen se? Oliko se Vesilahden Sanomme? Joo, joku semmonen. Siinä on paikallinen hangaroundi. Lempäällä Vesilahdessa. Hei, missä täällä on tota... Mitä sä tapoit? Mun piti kysyä siltä neuvoa. Ah, sori, mä... Se oli Tammelassa. Mä olin kysymässä... Okei. Okay. Olin Tammelassa silloin. No niin. Hei niin, anni tässä tämmösen sahan. Mitähän tää tekisi ihmiselle? Sulla on... Ai niin, tässä on... Okei, wow. No niin. Näin. No niin. Siis tää on hauska. Arvattiin. Sitä leikkasi hyvin. Kyllä meillä nyt leikkaa. Kuoliko kukaan? Tässä on hyvä pappikuva tässä pelissä. Joo. Jaha, katsotaan kun Ramikua ei kuulukka. Ammuten huonossa kunnossa. Miks te ammutte niitä? Niin totta, jos mun vaan antaa niiden tulla tuohon. Siihen meni mun kaikki luodit tosta Brightonista. Kiva pappi. Tänne tulee niitä. Oho, teleporttas. Joo, teleporttas. Kiva pappi. Grillipileet menossa. Täältä näin, propaanitakki. Oho, täältä tulee aika hyvin näet. Patsettu jo se. Kuka tähän tulee? Joo, se tulee. Mitä löytyy? Jahas. Tosi zombihäkissä, niin, tota, no, niin mä avasin tuolta tätä kaasua, josta vaan poltin sen. Ai että, ihanaa. Tää oli tää paikka. Tota, noin, niin, nice. No, mikä on päätelmä tästä kokeesta? Joo, tässä kentässä on kyllä vähän putslea, mutta tota, tää on kyllä ihan hauskaa. Sieltä on mustia niinku. Mä pysy liikkuu, mä oon jumissa. Mitä? Nyt kattoo joku vessan pönttö. Okei. Toi hudissa toi kuva on, että tää vessan pönttö. Se on aika vaikeaa.
Voi olla, että täällä, täällä pääsee yli tosta sähköpaikasta. Oi. Okei, okay, tarvii sähköt pois. Mä menen tonne pistään sähköä pois. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ops, mä Henk sitä poi itteensä. Ammoin vahingossa granaateita, tapoin itteni. Sähköt on pois. Joo, se oli vahinko. Tuohon spavataan mun naama eteen vaan tommonen... Mitä tässä... Sähköt on pois. Hetkiläpi vaan spavataan mun naama eteen. Joni ton etuovella. Se pappi on täällä. Mä jumissa! Not to fall in them yourself. Look out, brother. Behind you. Se on ystävällinen. To be vigilant. Vigilant, yeah. Vedä viivosta, kun on siinä alla. No niin. Nyt. Oi. Nice. Crazy physics. Mä pääsen kanssa. Täällä oli vaan yksi medkitti ja vähän armoria ja jotain luoteja kai, ei muuta. Ei täällä oikeastaan enää mitään. Eiku hetkinen, pääsisiköhän tonne... Ei tonne ylös pääsen. Tänne papin luokse pääsee täältä ylärafterista. Isä Grigori. Rami vaan ja tiedät kräpy mulle. Joo. sulit vielä oven perässä. Totta kai. I apologize, but no harm done. My bullets are the least of your concerns. Okay. Tää on hyvä, kun tässä kuolemalla niin saa kaikki aseet ja luodit takaisin. Niin tekee vaan itsemurhan, niin sitten saa sen eteen luoteen. Kato! Olisi joku tietä, kun tää on niinku tää itseasiassa hetkinen. Suicide is dancer. Tätäkään musta eteenpäin. Kiva. Ai niin, mä en muistanut, että tässä on näitä. Tästä hulinaa. Sieltä tuli sun takaa. Sun takaa tuli yksi nopea zombi. Okei. Headcrabia täällä. Hangaroundi. They come. Risaatu. Oi! Tuli kiitos pika puolelle zombi, niin mä vaan kuttasin sen. Eli kiitos katolle näköjään. Missä se zombi... aulikko on? Tää pappi hei... Oi vittu!
Siin mä pelästin toi, tuota tuli tommonen nopee zombi mun kimppuun vaan niinku. Mä olen sotkenen luote ainakin, mutta... Mä, joo, katsotaan, onko siellä katolla niinku, jos menee, että onko teillekin siellä. Tää on luoteja vaan, mutta ei oo aika asetta. Rami yrittää maalata mut. Enkä pelkästään yritä, vaan maalaankin. Mä mietinkin, että pitääks tonne hypätä tonne. Mä hypään veteen. Uihaa! Rähtäviä zombeja. Siinä. Täällä, tässä huoneessa. Sä oot nyt haulikkomies sitten. Hasta la vista, baby. I'll be back. I'll be back. Mulla on haulikko jon kanssa. Nyt saatiin. Yes. Noni, yes. Checkpointti varmaan oli tossa. Papin ainoa ohje tän käyttöön oli vaan, että aim for the head. Okay. Jahas. Mä oon muuten mennyt kohta toisen kerran Dark Soulsin läpi. Rami on mutella muuten. Eikö mä en sanonut mitään? Ai joo. Tullu niin hiljaa tässä. Keskittynyt tappamiseen. Ouch. Tää vasemmalla sun takana on hirveä kasa. Pois! Mä räjäytän. Se hissi ei liiku. Kiitos. No tuolta kujalta. Menette sitä alas ja sitten oikealle ja toinen oikealle. Aa, okei. Aa, niin jostain. Hetkinen. Oikealle ja oikealle. What? Tästä pääsee pomppiin. Eikö jää tästä? Jeps. Oho, oli vähän tiukkaa. Täällä on tikkaa. Balm for your affliction, child.
Juhu. Hyvä, no, hyvää työtä. Se on ihan normaali tikas. Ei mene, ei mene. Ei sun tarvi hypätä se vankeva. Noni, nyt meni. Vielä pitää katsoa ylös. Juhuhuhu! Toi sirkkeli menee varmaan niinku viidestä noista. Niin varmaan viidestä läpi noista. Nois. Noista tota... Mitä noin? Zombeista. Tuolla kertakin. Se on se white zombie. Mun sirkkeli. Turhaan ammut. Ui saa, laitan vielä. Noin. Oi! Mä olin merkitty ja... Mulla ei oo enää yhtä. Iniquity snares are cunning, but by the light of light's mine are greater still. Ah, there you are. Sanko mä linkki päälle. I will send the cart for you, brother. It will be but a moment. Patience, brother. Guard yourself well. No niin, nyt tulee horde mode sitten. Kyllä. Olet aivan onnistunut. Tuota niitä tulee. Oliko luoteja helvetisti? Olet aivan oikeassa. Joo, mulla on nyt aika hyvin luoteja. Mietitään nyt 20 pelaajalla. 20 pelaajalla voi olla vähän eri juttu. Toisten mitä minä en. Hei. Hei. I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mines. As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly. Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground. All right. Miksi toi kuulostaa niin pahaenteiselle? Nyt mennäänkin sitten hautausmaalle. Miksi se on sirkkelin teriä? Aim for the head. Aim for the head. Nice. Tulin.
Mulla ei hirveesti oo, mut... Siinä oli kaikki. Kato, tähän on meidän kolmelle laitettu just sopivasti hautapaikat. Juu. Mä varaan tän. Mä otan tän. Pastori voi siunata. Mulla on suuri risti sitten. Törkeetä. Pitääkö rap-artistilla aina olla suurin risti? Rest in peace. Ja onks tää horde mode vai? Joku ei oo. Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Look to your own. Kiitos. Mä katson tää päällä sivun jatkaa täällä. Hyvä tyyppi. Joo, mitä? Juu. Mitä vittu tää on hullu jätkä? Kuoliko se? Se vaan nauraa, se palaa tuolla tules. Mitä? Mitä jäädä kattomaan tää? Tää on loistava. Me jäätiin just tää kato level change, niin me ei päästä enää takas. Mitä kuulee, se on pitkä suuta. Se vaan nauraa ja ampuu niitä zombeja helvetistä. Leipä. Päitä vaan lentelee sieltä. Mitä? Tiukka pappi. Joo. Kestää niinku tuulta ihan loput. Mä olin 21 HP tästä, jos tää löytyy. Älä tuu päälle, sä ainakaan alas tää. Mulla on 6 metki. Nyt platformia sitten. Hauska. Täällä on muuten hirveesti. Räjäyttäkää se tynnyri. Räjäyttäkää se tynnyri vaan niinku ampumalla, jos pystytte. Mä laitan granaatin. Oota. Granaatti käy kanssa. Oi, nyt katteras. Nyt toi on brutalizeri. Brutalizeri kyllä. Kyky. Ups. Kyky. Nice. Mitä? Joku sun täällä on joku sniperi. Tossa on joku sniperi tossa. Onkohan se kombaini vai? Kombaini luultavasti. Mitä tuolta hei? Granaatilla. Joo, se on toivottavasti kombaini. Molemmat meni yli. No se meni päin vittua se mun granaatti. Mulla meni oikeeseen paikkaan. Joku nice. Oli. Kyllä toi kombainilta näyttää. Aika hyvä. Nyt täällä on näitä vähän kovempia sotilaita sitten. Näiltä saa muuten konekivääri. Oi. Tai ton pulse. Juu. Pulse, rifle, konekki. Täällä on lisää niitä. Täällä sisään. Say hello to my little nice friend. Onko se turret? Oh. Missä on granaattia sinne? Oi! Fire!
kovempia nää sotilat. Pitäis vaan pushata ja... Joo. Joo. Mitä tää on? Oikealta tulee. Joo, sain. Mä lakaan sitten jonkin verran. Ei mitään. Mennään kiertämään. Juoksua vaan tota. Nää on ihan fiksuja sotilaita kyllä. Hyvin panssaroitu. Tässä on vaan piikata ja ampua nopeasti. Jep. Tämä hengiltä rakastaa. Niinku silleen Counter-Strike-tyyliin. Joo, se kiersi vasemmalle, voi vittu. Jos on granaatteja, niin tohon ois kiva. Onks tää ihan oikeesti, näin tää niinku mentävä? Tässä on nimittäin noita respawn tässä niinku loputtomia noita tyyppejä. Tai siihen asti, että me ollaan jossain tietyssä paikassa. Kyllä mä muistaisin, että tosta on niinku tungettava läpi. Okei. Mä oon pysynyt sen taakse. Tästä voi ampua läpi tästä junasta. Junasta voi ampua läpi tosta noin tankin alareunasta. Joo, siinä on semmonen... Jep, se on aika hyvä, ne nimittäin osua lisää siihen tulee. Kovin helposti. Okay, etenen. Tota, onks täällä takana mitään? Alright. Vasemmalta ylhäältä tulee. Okei, annetaan suojatu. Okei. Mä lähden se. Mä oon ihan kuollut. Nikola, onks sulla hiiliä? Mä oon sun takana. Thanks. Ei oo enempää. Jes, päästään sisälle. Alright. Tätä luota ihan mukavasti. Oi. Jep. Hei, mitä? Tuuletko vielä hengissä? Etenen. Joo. Hei, hiiren kakkosella pystyy ampumaan semmosen puulusen. Jos niitä on. Mä en oo sanonut vielä yhtään. Okei. Onks teillä hiiliä mulle? Onks tässä jotain omia? Täällä on omia vai? Joo, omia tuli paikalle. Joo. It's incredible, you made it. Nice. You've been getting communication from Alex. I'll see if I can reach her again. Huh. Follow me. Se oli semmoinen koitos. Haastava. It's Leon. We're over here, Dr. Freeman. Then and there. Dr. Freeman, you're kidding. But I've been on the line with Alex. Her father's been captured. Okei. Aleksin isä jäi kiinni. Kapinaliikkeen johtaja on joutunut vangiksi. Aika paha. Okei. Suitinpatterit on täällä ja helttiä. Niin on, hyökkäs sinne beissiin.
HD-kuva. On foot, it's spawning season for the antlions. That's why I called you, Leon. I was hoping you still had the scout car we left with you last summer. The one my dad rigged with the Talcan. Yeah, good idea. Hold on a sec. Norco, bring the buggy out. Put it on the dock right now. Gordon Freeman will be driving it. Good timing. Okay, Alex, we're all set. Grab some med kits, restock on ammo. There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort. You stand a fair chance against the antlions. I'll radio ahead to let the next base know you're coming. Antlions? Sure.